Hello! Minä olen Maalis 82, tämä on Thimbleweed Park ja nyt tällä kertaa me mennään tekemään edistymistä tässä pelissä, sillä minulla on nyt tällä hetkellä korjattu kello, jolla pystyy näitä härveleitä räpläämään. Elikkä mun nähdäkseni splop ja sit... Näitä pitäisi rukkaa sen verran, että me löydetään tohon noin oikeet. Dude, what? I need to find the correct time to set it to. Vau, mitä bugeja. Mut joka tapauks, joo. Meidän pitää ilmeisestikin soittaa tällä nyt siihen numeroon, mikä oli 5277. Oliko? Thank you for calling the Pillowtronics Automated Security Information Line. For today, proper start time for station 1 is 6:30. Elikkä asema 1 on... Paitsi tää ei oo asema 1. Tämähän on... Se oli kakkonen, mut missä on ykkönen? Mut ykkönen on kakkonen! Tää on ykkönen. Elikkä käydään tuota plonk ja täällä pitää olla... Kello 6:30. Hyvä, sitten soitetaan uudestaan sinne 5277. Thank you for calling the Pillowtronics Automated Security Information Line. For today, proper start time for station 1 is 6:30. Mut mä haluan tätä kakkosen. Oh! Ne on 5 minuutin pykälillä. No niin, aivan. Elikkä sitähän tää on... Voiko tätä ei voi kertaa vastapäivää? Oi pimpi. Mä en tiedä, miksi mä laulan joululauluja, mutta hyvä. Ja seuraava on sitten 6:40. Ei perhana, mutta se on sitten taas sen auton takana, mihin mä sitten tarviin... No joo, no tämähän... Dink. Mut joo. Nyt päästiin ne hommassa eteenpäin, mutta se tarvis keksiä, että missä me toi akku ladataan. Oikeastaan tuolla yhdellä ääliöllä oli se labra. Itse asiassa missä meillä on tää mimmi? Täällä... Toi... Mansion... Klik. Itse asiassa ulos. Ja sit... Tällä mennään toimittamaan toi akku sinne ilmeisestikin. Klik. Vai tuolla on sähköä, että pitäisikö siihen koskettaa tuolla patterilla? Jo vain! Mä olin tekemässä sitä aivan liian vaikeasti. Hyvä homma! Elikkä sen tällä päästään Abandoned Factoryin ja käydään liikauttaan se härveli pois tieltä. Loistavaa! Nähdään tää homma etenee. Klink. I like working a case alone. No, siltähän toi ihan selkeästi näyttää. Plup. Hyvä homma. Ja Reijasilla on kello, eli sit käytetään use, dynk ja dynk. Ja se on 45. Ja tää tarkoittaa sitä, että tyynytehtaan ovet aukenevat meille. Ja ihan vaan sen takia, koska tää on kuitenkin jollain tapaa sukua, niin mun mielestä on pelkästään kohtuullista, että tää on ensimmäinen, joka astuu sinne sisälle. Elikkä köppeti. When those security lights are all green, the door can be unlocked. No, juurikin näin. Use the red button.
It's a tube socket for Uncle Chuck's secret PF-001 Tron tube. Wait, I've seen a picture of one of these somewhere. Ninka. Hey. It's a Pillowtronics t-shirt. The only thing I got from Uncle Chuck. There's a schematic of his secret PF-001 tube on the front, just like the one needed at the factory. Dun dun dun! Hey! Nyt täytyy sanoa, että nyt niinku rokkaa kokataan kaasulla. Et tota, nyt aletaan olla jo niinku hyvin lähellä tätä oikeaa vastausta. Kerrankin. Jos me annetaan sille toi T-paita. Hi, Dolores. Oh, let's go over to the counter where we can talk. Ricky, take a look at my t-shirt. Can you make the tube in the schematic? Interesting. Chuck's design is brilliant. Yes, I can make this tube. Won't be a jiffy. Yes! Here's the PF-001 tube. Exactly how Chuck designed it. Thank you. Loistavaa. Ja sit päästään takaisin tonne tehtaalle. Kili. Miksi sä voi juosta yhtään kovempaa? Noin, olemme perillä. Tossa on tuubi. Plop. It fits perfectly. Ja sit voidaan avata ovet. The doors moved a little, but stopped. They must be stuck. Pull. It opened just a little. Elikkä mä tarvin kaikki hahmot tonne paikalle. Gotcha. Ihan vaan niinku nää vaan kaikki niinku sattuman kaupalla saattaa niinku yhtäkkiä tietää kaikki, että hei, meidän pitää mennä tänne. Pyl. It opened a little. It opened a little bit. Hyvä. Se, että me tarvitaan tän kaverin jälkeen enää se pelle paikalle. Ja tota, missäköhän se oli parkissa? Tarvitsi kuinka pitkää matka te klikkailla? Pull. Yeah. Aina, no ei se tän kauempana, mutta toistetaan ihan samahan se on, koska mä pystyn tuolla kartalla lähteä kipittääs ympäriinsä. Loistavaa! Kep. Ja pull. Noin. Pull. Josko nyt vaan vedät sitä vitun ovesta? Elikkä ilmeisesti... vissiin tän Mimmin pitää olla ensimmäisenä inessä. Kaiketi. Elikkä, jos nää kaikki muut vetää noista... It opened a little more. Ja pull. Jos mä luulen, että tuolla Mimmillä on joku härveli, millä se saa nuo ovet sitten... I think someone could squeeze through now. I think I can squeeze through the opening now. Mahtuuko mahtuu? Ja sit kun sä vaan kävelissä, niin noi ovet aukes pysyvästi. Mitä helvettiä? Oh, you said it, Clown. This can't be. It's not possible. What have you done, Uncle Chuck? Part 7. The Madness! Those look like bouncing wings. Shut up, Ransom. Eikä sitä muuta kuin peremmälle, elikkä tässä kerroksessa nyt niin kuin äkkiseltään. Miten tota mukaan pitäisi pystyä klikkaamaan tuossa verbien alla? Mennään tonne alempaan kerrokseen sitten. Mitä meillä täällä nyt sit pitäisi olla? I can't go out there. Those SRO-1 robots would kill me.
I'll need to find a manual to reprogram the robots without killing us all. Hetkinen, manuaali. Hetkinen, tässä on joku... Warning, SR-01 robots in patrol mode. Danger, danger, SR-01, warning, SR-01 robots. Okay. That jumper board is for an SR-01 robot security system. I'll need to find a manual to reprogram the robots without killing us all. Mikäs tää handbook nyt sitten oli? Ah niin, tää on... Pitäisikö soittaa puhelimella niin sitten uudestaan? Onko siellä... Ei, mutta sehän vaan kertoo niitä Samaren numeroita. Oliko mulla jollain muulla vetikaa tässä tota... Jotain. Looks like a strange floppy disk. It says Silbury Hacker Boot Disk on the label. Hää. Ja onks täällä jotain muuta? Vähän heikosti. Mistä tämmönen manuaali saadaan? Onks mulla semmonen jo, mitä mä en oo vaan onnistunut sisäistää? Paitsi tässä on niinku myöskin sit se nyt, että se manuaali on varmaan siellä Chuckin kassakaapissa, mihin mä tarvin sen sormenjäljen. Mut mistä helvetis mä sen sormenjäljen nyt kiskasen? Maybe I should save the game first. Se ei ole ollenkaan niinku huono vaihtoehto. Okay, I'm pushing it. Oh. Right. No mä luulen, että se ei siis toisin sanoen ollut oikea vaihtoehto. I see there is a manual on the SR-01 security system. It's in section 2.1. Elikkä mun pitää päästä tuohon kakkoskerrokseen. Roido. No joo. I'm at the staircase. Should I use it? Ei. Hyvä. Elikkä se on jossain täällä siis. Vittu, kun se vilahti juuri äsken ohi siitä. Elikkä toisin sanoen, pelin tekijät ei oo tarkistanut mitä kaikkea rivoutta siellä on. Mutta ei joka tapauksessa ollut se kirja, mitä mä tarviin. Mä tarviin sen reprogrammin jotain. No mut tässähän kohtaa tulee taas niin kuin äärimmäisen käteväksi näissä hotspot-avittimet, elikkä... Noink. Should be shut down for maintenance by jumpering kynää paperia R G ja B niinku red, green ja blue, eli G 56 23 H 56. Aivan eeppistä. Vähän tää sujuu, kun vähän niinku ravistelee, että niinku... Olin jokseenkin hukassa, että mistä, mitenköhän noita robotteja ohjelmoidaan, mutta se kävi mielessä, että niin, kun se puhuu manuaalissa, on varmaan kirja, niin se varmaan tarkoittaa siis silloin sitä, että se on varmaan kirjastossa, jos jossain. Ellei mä jotain niinku tyrinnyt ihan täysin, eli katsotaan. G56. Ja A 23 ja B H 56. Niin aivan. G 50. Näistä oli ihan kirjaimetkin. Näin. Ja toi oli A 23. No niin pelinkin. 01 robots in maintenance mode. It is now safe to enter factory. Niin. It looks all clear now. Dope.
Why would Uncle Chuck need to make a human-looking robot AI? Helvetin hyvä kysymys. Why are all these computers on? Itse asiassa palas vähän asiasta taaksepäin. Onko siellä jotain, mitä mun tarvitsisi erikseen huomata? Nyyppä! These computers shouldn't be powered on. Miksei? Uncle Chuck was up to something. No ei kakka, se oli hyvin niin kuin epämääräinen veitikka. A virus? Uncle Chuck must have been trying to cause damage to something. Miksi? It's a foolproof electronic locking mechanism. Okei, voiks mä vaan tonne sitä noin auki? No se ois ollutkin liian lähellä tätä Laser Suit Larry 6, 7. No perhana, mä ajattelin, että ois voinut niinku kerätä vettä ja sylkeä tohon locking mekanismi. Voinko mä oikeastaan vielä tehdä sen? I don't want to use it with that. Ei sitten. That picture looks familiar. Kind of like Thimbleweed Park without any buildings. It's locked. Hei! Onks tää office? Tää on office. Great protection from UVA and UVB. Very important for pirates. En ihan tiedä mitä tota tarkoittaa. Yksi piraattihattu. I'd have to pick it up first. Oh no, lisää luettavaa. Monta kymmentä sivua? Monta. Ei kai siinä. Ääni valmiiksi. It's true. A lot makes sense now. Where is Dolores' mother? Interesting. Been spending more and more time in the lab with the AI and our next adventure. Hetkinen, mitä? It's unlocking some interesting mysteries. My previous assumptions about it and the world seems to be correct. Mutta eikö se seikkailu? More research and falling deeper into this rabbit hole. Odd things I never considered before are making sense. Thimbleweed Park has 80 residents, but 3,000 people in the phone book. Kieltämättä outoa. Ja toi 80 käy yläkanttiin, koska mä oon nähnyt niinku varmastikin niinku enintään 10. Niinku pois lukien noi pelaajahahmot. It didn't make sense until I considered the impossible. Oh my god, this is terrifying. The AI says that there is only one way, but I've started to suspect it. Is it telling me the truth? We are being watched. I am being watched. The AI is not what it says it is. Oh no. I am now convinced that the AI is not an AI at all, but something else. Something from different world. The same world the people from the phone book are from. Oh, oikeasta maailmasta. I created a small Tron tube that lives deep in my text adventure and it's uncoupled from us. It keeps counting up and up. We must be resetting. Mitähän toi tarkoittaa? No niin kuin oikeasti, että kyllä mä toki ymmärrän mitä sanoo niin kuin abstraktina tarkoittaa, mutta mitä helvettiä. I need to go deeper. The deeper I go, the less they can watch me. They aren't paying attention what happens below. Onko tämä niin kirjaimellisesti, että niin mitä syvemmällä se menee tänne tehtaaseen, niin sitä vähemmän sitä pystytään niin jäljittämään. They are only watching at the surface. Fools. Franklin keeps trying to get the factory started to make stuffed animals. I can't let this happen. My world will be discovered. Erikoista, okei. Okay. I need more power. Reverse radio transmissions might do it. Onkohan nämä ne signaalit, mistä ne pulutetut puhuu. Franklin has been taken care of. Elikkä toisin sanoen tää vieti ehkä tappo Franklinin, niinkö? Synkkää. Oh, hei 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 hei. I'd feel bad if he wasn't my real brother. Oh no. Elikkä on kai tässä semmonen, että se siis mähän on pelannut tänne joskus aikaisemminkin, mutta muistikuvat on aika hatarat. Elikkä nyt tulee ihan uusia johtopäätelmiä
Ja kuvitteleekohan nää, tai sitä Chuck, että se on simulaatiossa tai seikkailupelissä. Gasp! Itse asiassa taitaa olla näin, kun tarkemmin ajattelee tai muistelee. Mm. Franklin called a foreign investor to come and evaluate the factory for possible investment. The AI says I need to stop this. I don't know if I can trust the AI. Maybe I can. I have a plan to deal with the foreign investor. I'll set the gears in motion. I can't tell if everything is unraveling or coming together. Dun, dun, dun! Another reset. I can feel them now even without the uncoupled tube. En tiedä mitä tarkoittaa tarkalleen ottaen. The Pilotron machine is done. The text adventure is perfect. I don't think they noticed. I can hide there. Okay. But before I go, I need to leave Dolores some clues. If anyone can figure it out, it's her. Eli, mut miksi tää silloin oli niin hiton peppu kipeä siitä, että se lähti tekemään seikkailupelejä? Onko se siellä, niin kun se lähti niin kun pois tilukselta, mutta miksi se vaan niin kun kertonut sit sille niin kun näistä sen löydöksistä, että täällä on jotain paljon suurempaa seikkailupeleihin liittyen kuin niinku seikkailupelien tekeminen. Et mieleni on täynnä VTF. This has to stop. There is only one way. I'm sorry. Ignorance is truly bliss. If only I had stayed ignorant. Okay. If I just let Franklin make his stuffed toys, we'd be rich and ignorant. Living in. I can't think about this. Dun, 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 seikkailupeli. This is my last journal entry. I'd say more, but they can't read this. I've hidden the clues all around Thimbleweed Park. I need to be careful they are not noticed by them. They need to think it was their idea. Dolores will see through it. Please, Dolores, be as smart as and resourceful as I know you are. Goodbye! Hei! Hei. Tuossa lasista todennäköisesti saadaan sormenjälki. Käytä pölyä tuohon. Plenty of powder now. Dup. I'd have to pick it up first. Rohkeeta. Käytä tuohon. Ja sit varmaan annetaan sormenjälki tolle. Thanks. I wonder what Chalk was monitoring. I don't understand computers. Mut hetken, oliks, ei, se on sillä pellellä, kun on se korppu. Mulla se korppu ehkä pitää käyttää tohon, tai lerppu, miten nyt vaan. Pitää käyttää tohon tietomakoneeseen. Näin niinku ihan by the way, onks tää just tää ovi on sinne ulos, mitä mä oon yrittänyt tuon räjähteelläkin avaa monta kertaa. Elikkä toi varmaan annetaan tolle. I'm tired of carrying this fucking shit. Tolle Mimmille ja tietokonetta varmaan vois käyttää. Please insert terminal boot disk. Elikkä hyvä, mä joudun siis käyttämään diskettiä tohon. It's booting up. Dolores, I feared you would come. Uncle Chuck? Pelkäsin vaan toivoi. Mä en nyt ole ihan varma, kumpa se tarkoittaa. Pillowtron? You uploaded yourself to Pillowtron? Not just the Pillowtron, but the Pillowtron 3000, TM. And I am now more intelligent and powerful than anyone in the world. The things I know would blow your mind. This is your mind. This is your mind blown. And there is nothing you can do to stop me. The computerized world will bend to my every will. Uncle Chuck, you have lost your mind. No, Dolores, I have gained a mind. A more powerful mind. A mind linked to the fabric of creation. Join me, Dolores, before it's too late. I will not join you, Uncle Chuck. I will find you and stop this insane plan of yours. Let the games begin. Mihinkähän toi countdown? Haluanko mä katsoa? Ah, hyvä se luppa. Find out what happened to Dad. Miten? No, mutta asiat kuitenkin järjestyksessä.
mä luulen, että tuolla sormenjäljellä, mikä mulla nyt on taskussa, niin sillä käydään avaamassa toi... hetken, tosta ovesta, se oli. Joink. Jeps, kukku. Mä tosiaan oletan, että sillä nyt avataan toi. Käytä tota tohon. Ding. That worked. There's something inside. Ja siellä ei ole muuta. Eihän. Ei näytä olevan. Look at the book. Chuck's password. Top secret. CompuServe Prodigy. The source. Office compute. Genie. Quantum habit. PBS. Okay. P.S. Think of better passwords. Okei. Okay. Mut mä luen, että Office passwordia mä tuun tarvimaan, elikkä... Mun ei todennäköisestikään varmaan tarvi muistaa sitä. Mutta koska mun tarvii isän kanssa kuitenkin vielä jotain neuvotella, mä luen, että mun tarvii siis tehdä hotellilla jotain. Koska se ei kuitenkaan rasukka pääse sieltä ulos. Ja myöskin toi, että toi piraattihattu, mä luulen, että se pitää ehkä käyttää tuolla, kun tuollahan oli se piraatti, Voinko mä vaan, en. I'm trying not to be convinced into buying, I'm trying not, HU jotain. Dir. Ha, aika Linux-tyyppinen itse asiassa. Factory status. Main door open. Robot hall deadly. Laser hall deadly. Tota, tic-tac-toe, tullaanko tässä? Okei, okay, bottom row, right column. Top row, left column. Top row, right column. Top row, center column. Näin tää peli voitetaan. You win! No, tää ei nyt suoraan se varmaankaan auttanut mua millään tasolla. Oh no! Pitäis mä mennä tän seikkailupeliin? Welcome to Colossal Dungeon Cave Quest 2. Se yksi vetikä sanoi, että sillä on se joku cheat-paperi tähän, millä saatan tietokoneen kaadettua ja niin poispäin. Mun pitää käydä hakea se siltä, koska sehän on nimenomaan just Colossal Dungeon Cave Quest 2. Elikkä mennään pois. Pois, elikkä mun tarvii tosiaan sanon saada se jollain tavalla ostettua tältä veitikalla täällä. Mene pois. Oliko se tällä veitikalla? Hi. Anything I can interest you in? I'm selling comics, D&D manuals and original Star Trek spec scripts. I also have a rare and priceless hint guide to a forgotten text adventure called Colossal Dungeon Cave Quest 2. Millä sen saa sulta? Can I trade you something for a hint guide? What do you have to trade? Hei, tää on sarjakuvamies, niin tota tolla Pellellä on se tota sarjakuvalappunen, eiks vaan? Se sarjakuva on varmaankin äärimmäisen mielenkiintoinen tuolle sarjakuvakeräilijälle, koska siellä on se iso kyltti, mikä kertoo, että sarjakuvia, sarjakuvia. Hyvä. Elikkä... Hi. Anything I can interest you in? I'm selling comics, D&D manuals, and original Star Trek spec scripts. I also have a rare and priceless hint guide to a forgotten text adventure called Colossal Dungeon Cave Quest 2. How much are the fucking hint guides? The Colossal Dungeon Cave Quest 2 hint guide is priceless. Just sell your soul and I'll give one to you.
If I thought selling my soul could solve the problem, I would have fucking done it a long time ago. It even contains a secret word that will crash your computer due to a bug in the code not caught by the testers. Big fucking deal. Juurikin näin. Voiko sä vaihtaa sulta? Trade for the stupid fucking hint guide. What do you have to trade? Toi on tosi kummanen, miten tää niinku välillä niinku heittää ainakin niinku pitkälle kauas niinku oikeaan tai vasempaan kanavaan ton noitten hahmojen puheet. A first edition ransom comic book? Wow! A first edition Ransom the Clown comic? After his total meltdown, that's become a collector's item! You almost look like him. Except your costume is pretty crappy. I'll trade you the priceless Colossal Dungeon Cave Quest 2 hint guide for it! What a fucking ripoff! Yay! Elikkä jos tän nyt antaa tolle Mimmille... Carry this shit for me. Hyvä! Ja Mimmi, sä varmaan voi lukea. Jep. Ja kyllähän tuon niin periaatteessa voi niin lukea tuosta punaisten juttujen läpi, mutta meillähän on se työkalu, että käytetään Susie Boys Red Gel Decoder tohon. Loistavaa. Colossal Dungeon Cave Quest 2 is the award-winning groundbreaking text adventure set in Colossal Dungeon Cave where players go on a quest. Itse asiassa, eikö tää niinku entinen LucasArtsin väki tehnyt sen yhden, se ei ihan suoraan se ole seikkailupeli, mutta sen nimi oli muistaakseen The Cave, tai jotain sen sortista, editoja minä kuvaa rulle siitä, mä tiedän, että mulla on se peli muistaakseen, mut joo, sen oikein nimi rulle kuvan kanssa, niin kyllä pentu röyhtää, että kiitti editoja minä. Sä oot niinku äijä. No joo. Famed text adventure game designer Ron Gilbert was quoted saying that text adventures are here to stay. The fad of adding graphics will die soon enough. When entering the colossal dungeon cave, heading to the east will cause instant death. Ooh. East is dead. Mut se ei varmaankaan oo nyt se juttu, mitä haetaan itseasiassa. Turhaan mä sen tuohon paperille kirjoitin. Head to the west and look around. There isn't much to see, but you might notice something important. It's rumored that the designers hid something here, but it's never been found. It might be just a red herring. Ahaha. Katsotaan niinku... katsotaan niin. West on... search. Siellä pitää etsiä jotain. Head to west again and you will find yourself in a room with a beam of light. Many have pondered the significance of the light and its relationship to the larger story being told. Warning. While in the chamber with the robots, issuing the secret debug word Fiskum. Okay. Will hard crash the game and take down the entire computer, forcing a lengthy reboot. Okei, elikkä robots on Fiskum. Hyvä. Ja tällä tiedolla varmaan pärjätään vähän eteenpäin, elikkä palataan tehtaalle. Ja tämä on hyvä muuten, että tulee välittömästi taas tähän huoneeseen. Tällaisia pieniä niin kuin quality of life juttuja, niin nää on damn nice. Elikkä mennään länden, wake up in a damp and dunk, damp and a dunk and a dark and a, where is my dinner? The floor is hard stone, a dim light is to your west. Elikkä länden. You are in a long stone corridor with an exit to the east and west. It smells of death. Look around. Look around. Look around. West. You are in a large room with a beam of light coming in from the opening above. The river can be heard to the north. But look around. Täällä piti olla jotain hassua. You are in a... look around. Go to the light.
pohjoisen. The path leads to dead end. There is no way out except the way you came in from the south. There are strange cave paintings on the walls. Examine paintings. They are odd paintings depicting humans running in terror from robots. Other humans seem to be controlling the robots with joysticks and laughing. Fiskum! Siinä tulikin paljon Dossi-sanastoa. Adlib Drivers oli Dossin äänikortti, Himemsys oli Dossin joku muistiajuri. Mä en kuollaksenikaan muista, oliko se EMS vai XMS. Taisi olla XMS, se oli se uudempi. Se oli EMM386, mikä oli EMS-muistia. Yeah, we're fucking screwed. Fools! You are trapped in the factory with no possible escape. My intellect now spans millions of tubes and is no match for your little brains. This is the last chance to join me before I destroy you all. Shall we take a vote? All in favor of joining Uncle Chuck inside the magical mind of the Pillotron 3000 TM and ruling the world with him, say aye. Very well. All in favor of being crushed by robot claws and burned by lasers and remaining pathetic mortals, say aye. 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 Abstain. So be it. Let no one say I don't support a strong democracy and the will of the people. You will now all die. The escape. Osa 8. Right! Mitä me sitten tehdään? Mulla tässä on joku juttu, mikä pitäisi ehkä... Computer is in the middle of rebooting. Uncle Chuck was really creepy. Who was he No, kun oikeastaan, että... It's locked with a foolproof electronic locking mechanism. Millä toi saadaan sitä auki? Onks mä jotain roinaa näillä muilla hahmoilla? Mites täällä? Steal the secret pillow factory AI. Eh? Go deeper into the factory to steal the Nank, sama asia! Tää oli tää Mimmi, elikkä otan sit tota... Tää veitikka. Tää Reyes. Find evidence that dad didn't start the factory fire. Go deeper into the factory and find... Nää sama asia edelleenkin. Go deeper in the factory and find my prototype doll. Itse asiassa pitäisiköhän tuolla tyntyllä rojauttaa toi ovi paskaks. Jo vain! It's gonna fucking blow! Hei! Näin nämä ongelmat ratkaistaan. Olihan niinku ihan helvetin nuiva räjähdys. Hyvä homma, Dolores. Tää on jostain syystä mun niinku ihan selkeä lemppari näistä hahmoista. Tää vaikuttaa hyvin epäilyttävältä. There is no way to get by my computer-controlled robot arms of death. There is no way to get by my computer-controlled robot arms of death. Mä luulen, että... Miksi mulla saa hämärä muistikuva, että tota... Tässä on niinku sellainen hassu viittaus tohon... War Games-elokuvaan, missä siis tota... Toi päähahmo laittaa tekoälyn pelaamaan ristinollaa ja se ei löydä sit semmoista niin sopivaa ratkaisua, millä sen niin voittais aina. Siihen se toteaa, että niin kun, paras siirto on olla pelaamatta, koska nää. Ja se syö ilmeisesti kaikki noi... Perkele. Noi... prosessorin tehot, että se niin kuin jumauttaa koko systeemin. Okei,
Onko, jos me laitetaan se uudestaan puuttaamaan? West, west. North. Fiskum. Pääsäks mä pois tästä? Come on! Noin, sit jos niinku hirveä ripirapin vauhdilla. Noin! Clever. You crashed my computer. 5, 4, 3, 2, 1. Emergency reboot. You are all doomed against the AI power of Pillowtron 3000. Hyvä, jos mä painan tän nappiin, niin... Hyvä, nyt noin pysyvästi pois päältä. You will never get past my searing lasers of doom, TF. You are doomed! Hold on, hold on, wait a sec. I want to turn down the volume so you can hear my maniacal rant. I just piped the sound in so it feels scarier. Lasers are actually as silent as a baby's bottom. Anyway, you are doomed! You will never get past my searing lasers of death! TM. You pesky kids will never thwart my plan. You are all doomed against the AI power. Hyvä homma, mutta tässä on semmoinen juttu, että tämmöset niin kuin ne tuomipäivän aset kilpistyy mun mielestä sä piti tähän foliopipo. Dude! Kyllä! Give folio Deloresille. Delores, mullahan on hattu. Käytä hattua. Käytä foliota hattuun. Nyt mulla on foliopipo. Elikkä mulla on tämän foliopipon. Sillä olisi jo saatana päässä. Noin. No, nyt kun mulla on foliopipo, niin laserit ei satu mihin. Ei millään tasolla. Ilman tämän hattu, niin noi laserit sattuu ja ne hahmot ei suostu kävelemään tähän. Juman kautta toi vilkku menee käy silmiin. Klik, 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 klik. Loistavaa. Sitten me tarvitaan ihan selkeästikin tosiaan tähän full servicing call 8700, elikkä meillähän on täällä puhelin. The cell phone has no reception. The map is useless now that the factory is shut down. It's locked. Oh, right. Miten näitä pääsee soittamaan? Dude, meillä on kaveri tällä niinku firman ulkopuolella. Hyvä. Puhelin 8700. Se on jännä, tää kaveri osas niinku aavistaa soittaa tähän numeroon. Fan service for fan number 37532. Current state of the fan is on. Turning fan off in 3 2 1. Current state of the fan is off. Hyvä homma, Delores mahtuu nyt sitä läpi. Loistavaa. Huup. Overheating won't hurt me. Mistä sä keksit, että me ollaan overheittaamassa? Bring it on. I can take the heat. Can you? It's a slot. There's some kind of mechanism inside. Mä luulen, että tähän tarvittiin nyt mystisessä työkalu, mikä tällä mimmillä on. Help me, please. Oh. I'm not staying any longer. My hair is getting singed. This is madness. It's madness. I... mun pitäisi varmaan tällä ehkä ymmärtää jotain tehdä täällä ja sitten. I am impossible to touch while superheated. Hetkinen. Ow. The ladder's too hot to touch. Mä luulen, että mun pitää ehkä tällä pakittaa takaspäin ja ottaa toi se työkalu tuolta. You are all... Hyvä, toivottavasti tää nyt olisi oikea juttu tähän. It's too hot to touch. Your attempts to overheat are pointless. Superheated. Josko tuuletin sitä käynnistää uudestaan, että josko sit sillä voimalla tää huone viilenis. Ehkä. It's a phone. I get no satisfaction from 8700.
This is the fully automated fan service for fan number 37532. Current state of the fan is off. Turning fan on in 3, 2, 1. Current state of the fan is on. Hyvä, oskohan siellä nyt sit vähän viilempi olla. I can take the heat. Can you? Jo vain, olisiko mun pitänyt se koko bändi tuoda tänne ennestä? No, ihan sama, katsotaan. Pilotron 3000 TM and I are one powerful beyond your comprehension. Mut nythän toi varmaan aukee. Jep, eli nyt mä saan koko bändin tänne tuotua, loistavaa. Sit eri asiat, niin kun, miksi mun pitäisi niin kun erityisesti niin tehdä, niin se on ihan helvetin hyvä kysymys. Mä en itse asiassa tiedä, miksi mä teen näin. Mutta sanotaanko näin, että ei tää nyt varmaan ainakaan hukkaankaan mene näin. Powerful beyond your comprehension. Mut Dolores, mennäpä tänne ineen. Dolores, you are making a big mistake. What happened to you, Uncle Chuck? I have been uploaded to Pilotron 3000 TM. Together we are now invincible. You could have joined us, Dolores, but you had to leave me to be a game designer. You've been corrupted by bad tube technology. I will destroy you, Uncle Chuck. Or what's left of my Uncle Chuck? You will never defeat me, Dolores! mut joo. Mun mielestä on niin hyvin kummalliset siinä mielessä, että toi Chuck oli komista vastaan, että Mimmi lähtisi niin pelisuunnittelijaksi. Vaikka se niin kun, Chuck itse teki tekstiseikkailupelin, millä se ilmeisesti simuloi koko maailmaa tai muut vastaavaa, niin kun, ja teki tämän tekoälyhärvelin ja muut vastaavaa. Oletko mä ymmärtänyt tämän ihan täysin väärin? Niin eikö siinä vaiheessa niin kun, tommonen, niin kun, ihan oikein pelisuunnittelijaksi niin auttanut ihan helvetisti? Vai onks mun mennyt joku olennainen pointti tästä ohi? Mut joka tapauksessa, tää vetikkähän on kovasti putkilla toimiva tekoäly, niin mitä jos putkia hävittää sitä? These extra large PT-109 tubes are what makes Pilotron 3000 function. Dolores, shutting me down will only make me stronger. Millä perusteella? Help me, Dolores. Joo, ei. Kyllä sitä saa mitä tilaa. Daisy, give me your answer, do. I'm half crazy, all for the love of you. Pop. Save me, Dolores. You found all the clues I left. Tai sitten kaikki nämä muut hahmot myös löysi niitä, että ei sen pelkästään Deloraksen juttu olla. Save me, Dolores. Oho, sitten tapahtui jotain. It's me, your Uncle Chuck. I'm glad you came to save me. Save me, Dolores. How about opening the door and letting me out? I can't. Not yet. I need to tell you about something first. Pull up a chair, Dolores. This is going to get crazy. Okay. One, you lock me in here, and I can't get a chair. Technically two, true. How can it get any crazier than your uncle downloading himself into a tube-based computer? Good point. But it's going to get crazier. It all started when I discovered the Tron tubes held the secret to AI. Ooh, takauma. Acne intervention? No! Artificial intelligence! I know, Uncle Chuck. I was just trying to lighten the mood. As I made the Tron machines smarter and smarter, they began revealing secrets. Then they invited me to join them inside. Well, it started out as an invitation, but quickly turned into a demand. Okay. Couldn't you just shut off the Tron machines? It wasn't that easy. They had become more powerful and taken control. I was also addicted to the power they gave me. Narkki. Was this after the factory burned down? They burned down the factory as a warning, forcing me to rebuild it in secret. Elikkä, toisin sanoen, isäpappa Reyes ei polttanut tämä mökki. Hyvä. I'm not convinced you're not crazy and insane. I know how it must sound, Dolores. Everything I learned slowly drove me crazy.
Mutta sitten jos tietää, että on hullu, niin onko silloin välttämättä hullu? Et jos se niinku tiedostaa, niin sittenhän niitä omia hullutteluja ei tarvitse toteuttaa. Ehkä. Let's move on, Uncle Chuck. Okay, this is where it gets really weird. I downloaded this text adventure, Colossal Dungeon Cave Quest 2. Kun tämä on kuitenkin vuosi 87, niin mun mielestä mikään näistä ei niinku suoranaisesti ollut. Sarevara taisi olla olemassa. Mutta tässä niinku ehkä on se hienovarainen viittaus, että se jostain BBS:stä lataa sen laittomasti. Downloaded? You mean it was pirated? Well, look who's being judgmental. It doesn't matter how I got it. Tää on jännä kommentaari sen niinku pelin tekijöiltä, että niinku that's okay, pirates wouldn't have bought it anyway, eli se on niinku plus minus nolla, että se ei niinku sinänsä vaikuta myyntiin. Vaikea sanoa. Myönnetäkään, että ehkä tunnen jonkun, joka on joskus nuorempana ladannut laittomasti pelejä, mutta sitten taas toisaaltaan silloin ei myöskään ollut varaa ostaa niitä pelejä. Niin. Ja nyt kun itse asiassa kovasti käy töissä, niin milloinkahan siis, oletettavasti olisin joskus tai milloinkaan olisin viimeksi kuullut kenenkään lataavan laittomasti pelejä, niin siitä on kyllä niin kuin aika hälyttömästi. Mun mielestä niin kuin selkein kun on päässyt töihin, niin sillä ei ole niin kuin ollut niin kuin hittoakaan merkitystä. Että jos ei nyt joka päivä osta pelejä, niin ne ei ole oikeasti niin kalliita. Mut joo. Se oli vähän tämmönen niinku off topic. It matters to thousands of people who earn a living making games. Okay, now you're just getting preachy. Can I get on with my story? The more I played and modded the game, the more I realized not only was this adventure game a little simulation, but the world we live in is also just a simulation. But worse than a simulation, we are all just characters in a video game. Dun dun dun! Toi on villiä. Wild. Think about it, Dolores. Who is your mother? Do you even have a mother? Have you ever spoken about her or even thought about her? No. No, I haven't. Dun dun dun. Think, Dolores. Think about all the odd things in this world. Like everyone fourth walls about adventure games? Everyone asks a lot of questions about adventure games and adventure game design, don't they? Well, adventure games are cool. Who wouldn't want to talk about them? Yeah, okay, valid point. Ihan totta. Like we go around collecting. Mut yhtäkään ei poimittu. That's not dust you're collecting. They are pixels, the building blocks of our world. They are put there to prey on the compulsive among those in the upper world. Upper world? That's what I've come to call it. We are the upper world for Colossal Dungeon Cave Quest 2. They are the upper world for us. There are probably endless upper worlds, each more sophisticated than the last, all treating the lower world like it was just a game. You're starting to scare me, Uncle Chuck. Good. We need to be scared. Like there being 3,000 people in the phone book? Yes. There are 80 people in Thimbleweed Park, and 3,000 names in the phone book. Dolores, these are not people from our world. They are from the upper world. Dun, dun, dun. No, I've ehkä me ollaan enough. Kuultu kaikki tarpeellinen. I believe you, Uncle Chuck. I'm glad, Dolores. I knew I could trust you. We have to hurry. The developers know we're onto them and are trying to reboot the game. If they do that, we're caught back in our endless cycle of pointless pretend free will. We need to shut down Pillotron 3000, delete the game, and end our existence. It's the only way we'll truly be free. Dun dun dun, mutta jos me poistetaan peliin, meidän olemassaolo loppuu. Eikö se ole vähän niin kuin samaset, niin kuin halutaanko me välttämättä sitä? Delete the world and end our existence? Yes, it's the only way. The developers keep rebooting us back into the same story over and over. They will do anything to keep us from deleting the game. Thimbleweed Park is a cash cow. They can't let it end.
We don't have free will? Ei tää peli ehkä ihan niin hirveästi myynyt. You have three things you can say. Two now. Can you make yourself say anything else? But I am shutting down Pillowtron 3000. No, not this Pillowtron 3000. The original Pillowtron 3000. The concept art wireframe Pillowtron 3000. The developers transferred all the code to it when they saw how close I was getting. You must find it and shut it down before they reboot us. Okay, missä löytyy? Let's do this thing. Okay. Vaihtoehdot oli aika nollaa. We've been watching on the big monitor outside. It's mind-blowing. What the fuck? It's all fake, like my ex-wife's tits! I know none of this is real now, but I still need to clear my father's name. I was so close to getting a big payoff. I can't let this slip away. Before it all ends, I just want one more show. One last chance to live in the fucking limelight. Okay. I've given away four inventory items that will fulfill your endings. Take them and you'll be free. Dolores, I saved the best one for you. I can't tell you how to use it. The developers deleted all my dialogue in the hopes of keeping it from you. Your only clue is back in the original Kickstarter video. Everything you need is there. I'm going deeper into the simulation now so they can't find me. Good luck and hurry. I love you and am very proud of you. Even me? Shut up, Ransom. Fuck off, Red. The deletion. Part 9. Deleting. Mikä ihme deletion? No, joo. Mut siinä mainittiin äsken toi, että se vinkki on tuossa alkuperäisessä Kickstarterin videossa. Et tota, johon me päästään sinne asti, niin käydään katsomassa se. Mut sitä ootellessa, tota, käydään suorittaneilla muilla hahmoilla nää viimeiset toimenpiteet, eli give someone I'm sorry for being a dick card. Okay. Go back to my flashback and do one last show. Don't blow it. Eli jos on joku hahmo, miltä pitäisi ehkä pyytää anteeksi, niin tota, sehän on täällä B Streetillä se taikuri eukko, eikö vaan? Että tota, sieltä nyt ainakin nyt ehkä olisi sinne syytä pyytää anteeksi. Toisaalta täällä ei niin kuin hirveästi muitakaan, keneltä voisi niin kuin oikeasti pyytää anteeksi. Mä oon nyt ihan ensinnäkin väärässä paikassa. Hän on tota... tällä kadulla. Mä luin klikanneeni tätä, mutta no. Kaiketi tää nyt meni vähän tämmösen niin kuin henkilökohtaisen urpoilun piikkiin. Mikä ei sinänsä ole niin kuin millään tapaa odottamatonta tällä kanavalla. Holy shit, what? It's locked. Simmoinen, että miten mä menen tuohon flashbackiin ja mistä mä löydän tämän, että pitää pyytää anteeksi? Toisaalta, jos mulla ei niinku hirveästi muitakaan vaihtoehtoja... Oh. Mä ajattelin, että josko sinne foliopipojen paikkaan menee pyytää anteeksi sitä pizzamieheltä, mutta kun ei sekään ei ole enää olemassa. Pyydäks mä näiltä anteeksi? I got this for you, Sandy. Ilmeisesti joo. Look, I'm not one to get all Apollo-fucking-jetic, but I'm sorry for being an asshole to you. I really fucking mean that. I have one big fucking favor to ask you. Can you send me to my flashback? I want to do just one more show and maybe not be such an asshole. He deserves one last chance, Sugarcakes. Shut up, Dave. Okay, Ransom. But only because you got me this nice card. Let's see if I can remember the lines. I'd look into that crazy clown that lives out at the old circus. He's been out there since the circus closed down years ago. Never takes his makeup off. He's got serial killer... Oh! Aivan, kun täällä tultiin joskus puhumaan, niin se lähetti sen jonkun muun hahmon niin tähän muisteluun ja näin poispäin. Dude! Act, stupendous brother circus. He was about ready to go on stage and meet his well-earned doom. Not tonight. Well-earned doom is not on the program. This is my last chance. I'm not gonna blow it. I'm ready to go on stage and insult the crap out of these thimbleweed fine folks. There's nothing in it except the list.
It's my empty ransom. Voinko mä vaan mennä tuonne lavalle? Niin kai sitten. Hello, fuckfaces. I'm Ransom, the fucking insult clown. I hope no one gets their feelings hurt easily, and if you do, well, I'm sorry. I really mean that. Okei, okay, lähdetään sä viiksimiehestä. Mun idea on varmaankin, niin kun ei oo olla loukkaava. You know, if you grew a hipster goatee, you wouldn't look half bad. No sä ei ainakaan itkenyt tällä kertaa. Hey you, kid with a crappy wheelchair. You should contact the Ransom Foundation about getting a new one for free. Ja sitten ainakin toi taikaukko. Hey you, ugly old lady with the hairy mole. Tosiaan se samaten kutsuu rumaksi, niin I went to med school. You might want to get that looked at. He went on for another 2 hours, insulting everyone he could. But they were good-natured and respectful. It was his best show ever. He was on top of the world. And everyone loved him. Niin, no kaiken tommoista niin kuin insult comedykin voi tehdä monella tapaa. Se tosiaan Reyes. Ja tällähän oli tää, että find someone to give the evidence that will get the story out. Se on toi mikä tää on tää lehden toimittaja. Sup, elikkä annetaan sulle Chuck's confession. How can I help you, Agent Reyes? Caught any more killers? Nyt on kuule semmonen scoopi, ettei mitään järkeä. En lähte ylimyymään tätä. Todetaan vaan niinku mitkä on faktat. I finally have the evidence we're looking for. Calm down, Jimmy. What do you have? Toi on varmaankin ihan totta. Chuck framed my father for the factory fire. Can you write up the story and get it out before the game is deleted? I'm on it, Scoop. You're gonna clear your father's name, and I'm gonna finally get that Pulitzer. Not that it's really going to matter, but it's important to me. Give me a few minutes. I'm a fast typer. Tiki. Almost done? Sen isä ei tehnyt sitä. Enter. Done. Ja post to Facebook. Factory guard cleared in fire. Chuck takes all responsibility, blah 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 blah. Reporter. Kirjoitteko sä itse siihen Saamarin lehteen, että se voitti Pulitzerin? Et niin kun tällä niin kuin välittömällä instanssilla, että se vaan niin kuin myönsi itselleen sen palkinnon. Niinkö tää meni? Loistavaa. Dillo ei. Itse asiassa tämän kaverin pitäisi varmaan stand up to Xavier, tell Dolores I love her, tell Dolores I'm sorry, tell Dolores goodbye. Elikkä käydään vittuilemassa Xavierillä, sehän on siellä penthouseissa. Mennään sanomaan sille, että sulla on rumat kulmakarvat ja haista vittu. Et varmaan tää menee aika pitkälti tälle. Perhana. Hey new ghost, I told you not to bug me. You're a bully and a tyrant. Whoa, sounds like new ghost found some spunk. Ensinnäkin se on Franklin. My name is not New Ghost, it's Franklin. Careful, or it's to the basement for you. Voi ei. On kaikki ihan kypsiä taas on paskaa. I've about had enough of you, New Ghost. Ketän ei kiinnosta. Okay, that kind of hurt. Mä halutaan vaan niinku kaikki lähtee vittuun täältä. Really? Am I that bad? Kyllä. You clearly have some self-esteem issues. I just want to see my wife again. No, mikä pakottaa pysymään täällä? And I miss her. I died and I never told her how much I loved her. It's okay. We all miss someone we love.
Okei, siinä on niinku vittuulti Xavierille, ja mikäs tää nyt on sitten? This is my key to talking to Dolores again. Tapahtuuko se täällä? Ilmeisesti tota, käydään hoitaa tää homma ensin, koska tuo Delarosin homma on kuitenkin tota, se, mikä... itse mitä me edes kuulutaan tehdä? Find what my employers are looking for, escape this world before it's shut down. Elikkä se, mitä ne oli etsimässähän, se oli jotain niinku se tekoälyjuttu, ja täällä hotellillahan on toi Plump. Täällä oli se yksi pelidevaaja, millä oli toi ratkaisukartta noihin kaiken maailman putseleihin. Tää veitikka, Sam. You won some kind of dumb award nobody cares about. Oh my god, I can't believe it. I have to go tell the others. Elikkä tosiaan se item, mikä tää sai, niin sehän oli tota, ilmeisesti joku pelipalkinto tai muut vastaavaa. Ja tää on se, mitä noi tän työnantajat halus. You have found a secret to game design. The fabled puzzle dependency chart. It can be all yours if you get me out of here. I don't want to be deleted with the rest of them. We will begin the uploading process momentarily. Miksi toi kaveri kuulostaa ihan tuolta Low Wangilta, mikä on tuossa Shadow Warriorissa? Our agreements. Ja sit soittaa Matrixen, että hei, operaattori, hoida mut hittoon täältä. Zrp. That tickled. Noin. Ja enää on Dolores jäljellä, elikkä... Say goodbye to dad. Ja tota... Itseasiassa, miksi me tonne oveleis meen? Sehän on hotellilla ja mun käsittääkseen... Mä en itseasiassa ihan varma, onks tää niinku välttämättä ihan ainoastaan... Tai missä tolle niinku isäpapalle pitää yleensäkään jutella. Mutta tota, mä lähden nyt siitä olettamuksesta, että se on täällä penthouseissa, kun siellä on se maaginen taikakirja ja muut vastaavaa, ja kun ne nyt muutakaan keksi, niin mennään nyt sit sillä. Ping. Ja täällä, ja ilmeisesti... Voinko mä vaan niinku ihan talk to Dolores? Voin! Oh, Dad! tää ei oo niinku... Silleen niinku keskitytään olennaiseen. It's so good to see you. It's good to see you too. I wish I, you know, stood up for you against Chuck. That's okay. Ootsä mä... No, ilmeisesti nää kaikki voi käydä läpi. That. Not sure how it happened, but I'm, you know... Dead. I think your uncle had something to do with it. It's okay. I think I know what is going on. Uncle Chuck found something. No, hyvä, tähän menee niinku ihan niinku. It turns out raiteilla. We're all living in a simulation, a giant adventure game. Niin tosiaan mä en edes äsken niinku alkuun en hiffannut, että puhuttiin Doloresilla, mutta kyllä tekstin väärissä olisi pennyt hiffaa se, mutta tota... Keskustellaan nyt homma tästä läpi. I should have stood up for you. You were a gnarly dad. Maybe because of the way Uncle Chuck treated you, you always pushed me to be anything I wanted to be. You have nothing to be sorry for. No, kyllä nyt niinkun... ollaan... Mitenköhän tämä on niin muotoille sanan, että niin kuin, kaikki on hyvin, että vähän niin pumpulia taputellaan tässä, että... Wait, your Uncle Chuck is an evil, you know, jerkwad? Oh, Uncle Chuck was a jerkwad, but mostly because he was corrupted by the machines. When he discovered the truth, he knew what he had to do. He was a jerk to me before that. I know he was. A simulation? That can't be true. It's true. I'm on my way to shut down the Master Tron machine and free us all. Ooh, elikkä kaikki loppuu pysyvästi. Free us all, end the suffering permanently? I honestly don't know, Dad.
All I know is this has to end. I trust you, Dolores. I always have. Hey. You should get pussy, pussy, Halle, Halle. You. We're all counting on you. Thanks, Dad. I think I can finally move on now. I love you, Dad. I love you too, Dolores. Aww. Goodbye, Dolores. Goodbye, Dad. Eli, sit on enää jäljellä se, että mitä pitää sit seuraavaksi tehdä. Se ratkaisu löytyy tosta Kickstarterin videosta. Hei, tervetuloa Kickstarteriin. Täällä mennään katsomaan video. Plop. Tässä saattaa mennä jonkun aikaa, kun tässä etsii sitä oikeaa vastausta, mutta jos ei sen tuossa ihan heti tuu, niin mä leikkelen tätä videoa sen verran, että se löytyy, koska tässä niin enää tässä vaiheessa niin sinänsä ole enää mitään niin järkevää katsottua, koska siis Kickstarterihan loppui jo aikaa sitten, ja mun mielestä on niin periaatteessa niin Putzlansen aika helkkari tyhmää metapeliä. Mutta tältähän tämä näytti vielä tässä Kickstarterin vaiheessa, mutta käytä Balloon Animal with Corpse. Ja tämä oli niinku tämä, mitä tässä tultiin oikeastaan hakemaankin. Että nyt kun tämä on nähty, niin palaillaan peliin. No niin, nyt kun tiedetään, mitä meidän kuuluu tehdä, niin menkäämme tonne sillalle ja käyttäkäämme mikä toi on? A balloon animal with a curse. Maybe I should save the game first. No perhana, tehdään sit niin. Vaikka tässä nyt ei suoranaisesti ole enää niin mitään oikeata jäljellä, niin... Oh no! Oh no! Sit kun alkaa maailmasta hävitä this värit ja... be good. Objektit ja muut vastaavat. The game is glitching. Oh no! Sitten me ollaan Kickstarterin aikaisessa grafiikoissa. Tubulaarista. Uncle Chuck is right. This must be the wireframe world. The game's concept level the developers built to test their design. I need to find the wireframe Pillowtron and shut it down before they can reset the game. Gross. Totta, mutta kysymys kuuluu, että mitä täällä sitten on kaikkea niin kuin yleensäkään räplättävää. En osaa sanoa. Trail to Thimbleweed. Tonne päin ei varmaankaan tarvi mennä, joten mennään tänne päin. Tämähän on ihan järkyttävän ankean näköistä pikseligrafiikkaa, mutta toisaalta tämä on niin kuin hyvin samankaltaista kuin toi 80-luvun noin niin kuin pelien muuten grafiikka, että silloinhan se oli niin kuin melko lailla yksinkertaisempaa. Toki siis tämähän on niin kuin hyvin sitä yksinkertaisia viivapiirroksia käytännössä, mutta ei tälläkään niin kuin suoranaisesti mitään tekemistä niin kuin wireframein kanssa siinä mielessä ole. Et, koska wireframe on yleensä on niin kuin periaatteessa niin kuin 3D-juttuja, mutta kyllä se kai 2D:ssäkin sinänsä toimii, mutta heikommin. Pussidipa, tämähän on niin kuin vähän eri järjestyksessäkin tämä paikka. It's a chainsaw. No, yksi semmoinen. I don't want to pick that up. No! Kieltämättä tällä hetkellä tässä on niin kuin lähinnä se, että mä vaan niin kuin perselen ympärissä ja yritän löytää kaikkea tauhkaa. Pääseekö ton? Ei. Totakai voi käyttää. No! Njum! Vista! Tonne päin ei ole mitään. Vista! Abandoned Factory, Edmund Mansion... Onks toi Factorista varmaan on se, mihin mennään niin kuin ihan lopuviimeksi niin kuin lopettaan peli, mutta me käydään tuolla Mansion Mansionissa hämmästelemässä, että mitä kaikkea täällä on. Ai, sitten mä pääs kävelemään sitten aidas läpi. Well then. Tää on muuten, mä en ole varma, että onks mä niin kuin ihan hirveän väärässä, mutta mun mielestä tämä näyttää niin kuin hyvin samalta kuin tuossa Maniac Mansionissa oli se keittiö. Mutta tässä kohtaa niinku myönnetekö, että mä en ole sitä Maniac Mansionia oikeastaan koskaan pelannut, mä vaan niinku ohimennen nähnyt kuvia siitä, että niinku, tässä varmaan joskus ihan pelasi Maniac Mansion läpi. No ilmakos, tämähän on mun käsittääkseni se Edna siitä Maniac Mansionista. Want some food? Come here, dearie. Juurikin näin.
Okei, nyt se ei ole enää täällä. Täällä ei enää mitään nähtävää. Että olikin varmaan sen easter egg, että toi Ednahan siinä alkuperäisessä Manic Mansonissa niin kantoi pelaajan jatkuvasti vankilaan. Että se oli ilmeisesti jonkin sarttainen, niin se kai ihan täysin game over ollut, mutta se kai ei muutenkaan ollut silleen niin ihan hirveän hyvä juttu. Okei, tää on vain molemmat saamaan paikkaan. Heille, onks mä jotain muuta? Ei. Pyp. This clock looks vaguely familiar. Entäs voiko se on avata? Koska jos tämä viittaus menee, kun mä Day of Tentacleen, niin sitten se olisi ollut reitti jonnekin labraa, mutta ilmeisesti ei. Täällä on aika hyvin heikosti niin yleensäkään yhtään mitään. Että tää on niinku ihan tästä väkenäistä rimpuilua, mitä mä vaan suoritan ihan sen takia, koska mä en halua lopettaa tätä peliä vielä, koska hyvä peli. Tässä huoneessa on peliposterit seinällä. Toi onhan niinku Maniac Mansionin posteri. Tossa on Monkey Island. Tästä mä en ole ollenkaan varma, mikä tää on. En niin millään tasolla. Se on varmaan joku LucasArtsin seikkailupeli, mutta ei soita mitään kelloja, koska Indiana Jones se ei ole, koska se on paras niistä. Se periaatteessa voisi olla Day of the Tentacle, no niin kuin ihan vaan sen perusteella, että kuinka pitkä toi nimi siinä on, mutta se ei niin kuin sinänsä näytä siltä, että se voisi olla siitä. Se, joka tietää, mistä toi niin kun on olevinaan peräisin, niin laittaa kommenttia niin kun nyt napu siihen videon alle, koska mä oikeastaan haluan tietää, mihin toi liittyy. Et varmasti se joku LucasArtsin peli on, goddammit. Mutta joo, napu. Luulis kirjoittamaan sitä kommenttia jo. Täällä ei ilmeisesti ollut oikeastaan muuta. Sitten voidaan ilmeisesti vaan palata tänne ja ruveta sulkemaan peliä. Pillow Masters, the Mechanized Pillow Factory of the Future, established 1954. Siinä on portti. Condemned danger, no trespassing. Kieltämättä nyt niinku pikselit vaan suurenee, kun tänne päin tullaan. Onks täällä muuta? Ei. Toikkaan ei oo räplättävä. Pup. Ovia piisaa. Mennään ensimmäisestä ovesta. Täälläkään ei nyt... Toi sanoi, että tonne voisi mennä, mutta se ei päästä menemään sinne päin. What the shit? Elikkä ilmeisesti täällä ei sit ollut mitään tehtävää. Blast door. Certain death. Tämä on kieltämättä vähän askettisempi kuvaus sitä aikaisemmasta kuolemankäytöstä robottikäsien kanssa. Pup. Ja ilmeisesti näistäkään ei tarvitse välittää, koska tämä on vaan ihan prototyyppi ja niin suoraan toiminnallisuutta ei ole. Että that's the joke. Mikäs tämä on? Luuppaava ääni. Niin, koska tämä on niin prototyyppinen, niin oikea toiminnallisuus ei ole vielä paikallaan, eli tuosta voi vain kävellä läpi. Onpa sille ilkeä näköinen naama. It's so amazing. So much evil can exist in such simple art. No sanoppa muuta kuule. Walk to the opening. This looks like the wireframe pillowtron Uncle Chuck described. I just need to push all the tubes in, and the world will be shut down, and we'll end the madness of no real choice and control over our destiny. Of course, that's what Uncle Chuck says, and there's still a chance he's insane. Niin, eli kun meitä nyt on kerran ohjeessa tekemään näin, niin tarvitaanko se sitä, että onko meillä niin kuin alun perinkään vapaa tahtoa tässä hommassa. Et niinku periaatteessahan voisin vaan niinku painaa Alt+F4 ja lopettaa pelin tähän toteen, että peli on tässä, mutta tehdään nyt kerran niinku pelitahtoa. I need to push these tubes in to shut down the wireframe pillowtron and end the nightmare we're endlessly reliving. Hyvä. Ambush. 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 Yes, but last doink. One. I hope Uncle Chuck knows what he's talking about.
Onko tällä, niin kuin ennen kuin työnnetään sitä, niin täällä ei varmaankaan muuta hotspottia ole, ei. Boom. I need to get up my nerve. No niin, come on nyt. Come on, Dolores, you can do it. Okay, this is it. I'm going to do it. Jos tää nyt millä... Voiko entäs pulli? Let's end this. Oh, no, pulli on sama kuin pushi, eli se ei vaikuttanut hirveästi asiaan. Down, down, surfikitaraa. Mut joo, hei. Tähän oli aika lailla tässä tää peli. Että tota, kieltämättä meidän aika perinteinen point and click seikkailupeli, koska tää on niinku perinteisen point and click seikkailupelien tekijöiltä. Elikkä ei sinänsä yllätä, mutta tota, kuten sanoin, että pärisee ja tykkäsin. Et tota, vaikka tässä nyt oli jonkun verran tommosia niin kuin aika hämäriä puutseleja, itse asiassa tota, tohon introon niin olisi varmaan voinut soitella vähän enemmänkin röyhtää tää ihan älyttömästi, kyllä. Et sitä introon olisi varmaan niin kuin saanut jotain niin kuin pieniä vinkkejä aina silloin tällöin, mutta tota, hitto kun mä en jaksa selvitellä, mitä ne vinkit tarkoittaa, niin tuli vähän kurkattu Let's Play-ohjetta. Mut Let's Play-ohjetta, kun siis tota walkthroughta. Sama asia! Mut joo. Tata, joo, siis tosiaan aika tälleen niin kuin perinteinen, ja jos mä jo tarpeeksi vähän alleviivannut asiaa, ja näähän oli tosiaan näitä VTK-oita tosta niin kuin, muinaisesta LucasArtsin seikkailupelistudiolta, eli mitkä on tehnyt just niinku näitä Apinasaaria, Maniac Mansioneita, Day of the Tentacle, Summon Maxia. Sitten toi se yksi prätkejätkäpeli, Full Throttle, toi se luurankopeli, eli toi ei ole Grim Dawn vai Grim, vaan Grim Fandango. Ja voitte muuten olla varma, että Grim Fandango muuten pelataan ennemmin tai myöhemmin sitten tällä kanavan läpi. Et tota, se on ihan ensiksenkin hyvä seikkailupeli. Et mun mielestä niin kun, nyt vähän niin kun tangenttina siihen Grim Fandangoon, niin nykypäivänähän se on ihan järkyttävän ruman näköinen, koska sehän oli tällä niin kun muinaisella 3D-grafiikalla, mikä oli sellainen niin kun 2000-luvun vaihteesta muistaakseen. Joka tapauksessa niin kun hyvin sama aikakautta kuin toi Half-Life, paitsi rumempana. Ja tota, sen aikainen grafiikka ei ole siellä niinku hirveän hyvin kestänyt. Tällainen niinku pikseligrafiikka on kestänyt jo merkittävästi paremmin kuin se alkuaikojen 3D-grafiikka. Okei, fine, myönnetäänkö, että semmoinen niinku ihan alkuaikojen pikseligrafiikka, niin ei sekään ihan hirveän nätti ole, koska noi niinku tekniikat on kehittynyt ja niin poispäin, niin ne ihan alkupään pikseligrafiikatkin on nekin aika järkyttävän näköisiä, mutta ne ei ole niin järkyttävän näköisiä kuin ne niin kuin pahvilaatikon näköiset tota, 3D-grafiikat. No mutta yhtä kaikki, Grim Fandango on hyvä peli, ja perhana te saatte uskoa, että minä tulen pelaamaan sen pelin läpi ennemmin tai myöhemmin. Mutta tota, huomioiden kanavan julkaisutahdin, niin se on todennäköisesti vähän myöhemmin. Ja tota, varmaan seuraavaksi voisi pelaa jotain vähän toiminnallisempaakin. Tuossa tota, kommenteissa vähän huutelikin, tota, mikä oli Stardew Valley, että mä oon ilmeisesti vähän sen unohtanut. Yps! Et sitä varmaan voisi ehkä joutua jatkamaan. Se varmaan joutuu jatkaa. Mitäs meillä muuta? Hitta, kun mulla oli ihan niin kuin agenda, mistä voisi niin kuin puhua tässä lopputekstien aikana, mutta kun mä en kuollaksenikaan muista, mitä kaikkea se mahtoi olla. Siinä oli niin kuin joitakin peleihin liittyvä juttu. Niin, joku kanssa huuteli tota, kommenteissa, että mikä helkkari oli tämä EA, tämä parkour-peli, mistä sillä katolla juosti, Mirror's Edge, että sitäkin voisi jatkaa, mutta se ykkönähän on siis jo pelattu läpi, muistaakseni. Kai mä sen videon jo on julkaissut, missä on pelattu läpi. Hyvin erikoista, jos en ole muistanut, koska sit olisi niin kuviteltu tulevan sanomista jo aikaisemmin. Että tota, Mirror's Edge 2 voidaan harkita jossain vaiheessa maailmaa, kunhan sen pelin saa ensinnäkin ostettua.
Et sehän on tällä hetkellä vain EA:n palvelussa tarjolla mun käsittääkseen. Ja mä en ole sillä niinku ihan hirveä fani, että viittisin niinku tehdä tunnuksia ja lähteä ostaa peliä sieltä. Niin tota, reading past end of file. Mut joo, Mirror's Edge 2 ottaa niinku silleen kovasti tapahtumistaan, että kattellaan sit joskus. Ja klikkeripelejä on kans kovasti pyydelty taas vaihteeksi aika lailla niinku samojen henkilöiden toimesta. Niin tota, kai varmaan jotain klikkeripelejäkin voitaisiin pelata jossain kohtaa taas vaihteeksi. Mut kunhan löytyy semmonen, missä on jotain järkevää nauhoitettavaa, koska semmonen, että se niin ruutu on staattinen, me vaan klikkaan jotain keksiä tai muut vastaavaa sinne, niin se ei niin kun, ihan hirveän järkevää videoa tee. Et... Joo. Ja tässä varmaan kohtsillaan palata tuohon pelin päänvelkkoon, niin tota voitaisiin päästä juttelemaan vaikka... Wait, what? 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 Joo, hei, niin peli alkoi uudestaan. Mä olin unohtanut ihan täysin, että tuossa oli toi Commodore 64-tyyppinen lopetusjuttu. Tota, jos editoja minä jaksan, niin se voisi kuvanauhalta hidastuksen tarkistaa, että vilisikö siinä niissä latausteksteissä jotain hilpeitä ohi. Mä luulen, että ei suoranaisesti. Taisi vaan listaa pelin fileet tai muut vastaavaa tämmöistä niinku dibadabaa. Mut hei, joo. Minä olen maaliksi 82. Tämä on Thimbleweed Park. Ja tää peli oli tässä. Me nähdään jonkun seuraavan pelin paikkeilla seuraavalla kerralla, elikkä hölkyn kölky. Morjes.